Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa hieman materiaalia Comic-Con Finlandin 2025 tapahtumasta. Eli kävin noin kuukausi sitten Comic-Conissa tuolla Helsingissä ja sieltä tuli kuvattua vähän fiilistä. Näytän videolla, mitä kaikkea siellä oli, semmoista pikkuista yleisfiilistä, pikkusen paneeleista pätkiä ja niin poispäin. Joitain paneeleja on myös kokonaan tulossa kanavalle, joten jos kiinnostaa esimerkiksi Graham McTavissin tämä Guettaa tai Ross Marquandin Guettaa, niin ne on tulossa kokonaisuudessaan kanavalle, joten kannattaa pitää kanavaa silmällä ja pistäkää he kommentteja. Olitteko te Heroes Comic-Conissa ja mikä oli siellä ehdottomasti teille se paras anti ja aiotteko mennä uudestaan? Ja totta kai muistakaa he laittaa Leffahullu YouTube-kanava tilaukseen. Laittakaa peukkuu, jos tykkäätte. Liittykää kanavan jäseneksi. Sillä tavalla autatte kanavaa tukemaan ja jäsenille on tulossa kesän aikana jotain oikein mojovaa. Siitä lisää sitten joskus myöhemmin. No niin, nyt sitten mennään katsomaan, miltä näytti Heroes Comic-Con 2025. No niin, tässä me tultiin siis Comic-Coniin ja tässä videossa nähdään kaikennäköistä mitä kaikkea tuolla Heroes Comic-Conissa sitten löytyy. Ensimmäisenä heti Predator-paneelia. Sen jälkeen myös mistä yritetään pyörittää vähän sitä faniyhteisöä siinä ympärillä ja niin päin pois. Tämä esitelmä koskee Predadoria nimenomaan roolipelin näkökulmasta ja siinä missä Petri illalla puhuu taiteellisista näkökulmista, niin koska tämä on Heroes Academy, minun täytyy istua tälleen hyvin tärkeänä ja vakavan näköisenä täällä pöydän takana ja puhua teille bisneksestä ja tuotteesta ja kaikista ja asioista vähän niin semmoisesta ammattimaista näkökulmasta. Ja se ei ole ihan tunnasta temmattu näkökulma minun kanssani, koska olen ollut videopelialalla töissä ja pelisuunnittelijana semmoista 21-22 vuotta. Ja tällä hetkellä olen Sonylla vanhempana pelisuunnittelijana näin päivätöissä. Mutta sitten kun työpäivä päättyy ja aurinko laskee, niin tämä Clark Kent astuu puhelinkoppiin ja muuttuu mustateepaitaiseksi nörtiksi, joka tulee kirjoittamaan pöytäroolipelitavaraa iltaisin. Ja siitä on sitten saanut alkunsa ja Predator-roolipeliä ja paljon muutakin sellaista tapahtumaa. Ja sitten tämänkaltaisia esitelmiä, joissa tällä kertaa tosiaan on sitten yritetään katsoa Predadoria tuotteena ja vähän niin bisneksenä. Ja nyt sitten tuossa kuvassa meillä on roolipelikirjat. Siinä on seikkailujen kirja, siinä on pelijohtajan kirja. Tämä on vuoden 2020 versio. Ja sitä aikaisemmin olivat kaikki yhdessä yhtenä kirjana, mutta sen jälkeen maailma on muuttunut ja painotekniikka kehittynyt ja on tullut mahdolliseksi tehdä aivan hienompia tuotteita, minkä takia tällä hetkellä roolipelikirjoista maailma on melkoinen ylitarjonta, mitä me haluamme tehdä. Walking Dead creator with career spanning over 30 years, the beloved Charlie Adler. Welcome! Welcome, we have a hot seat for you there. I know, right? Not quite what you have been used to, but this is a challenge. Absolutely, yep. It's so nice to have you here. Product of age. Good to have your vision. Good. Is this your first time in Finland? No, I was in Helsinki like 10 years ago, I think, at another show. Not this one. I was only 2 years old, so obviously it wasn't this one. So yes, and actually we're coming back here in October, but not doing work, just as my wife and another couple we do Scandinavian city break every year, and we've chosen Helsinki this year, so after that. Yes, that's something you have heard that we are by far the most happiest country in the world. I do, and I also know that you per head of happen to drink more coffee than anybody else. They are definitely related. You're my kind of people then. Okay, well, should we draw something? Absolutely. Okay, so the topic is drawing The Walking Dead, but we were just discussing briefly that maybe you have your favorite character from The Walking Dead you have in mind that you might have a drawing today. Anyone? Any favourites? What's your favorite?
TV show. True. We say UK pear-shaped, so it's better just to keep drawing. And talking about keeping on drawing, this is like the third character right now, and I think it's like 60 minutes. You're quite fast. You know. I used to do 20, used to. Emphasis on the used to, but I used to do 22 pages and a cover every month, so... Noniin, kattokaa. Täällä oli siis ihan valomiakkailla. Sinne pääsi harjoittelemaan, millaista on olla jedi, tai no Sith, ja käydä vähän valomiakkataisteluja. Todella tyylikästä. Sitten ihan vaan siellä pääsi pelailemaan ja todella hyvällä äänentoistolla pääsin myös katselemaan itse paikan päälle, kun porukka pelaa siellä jotakin. En tiedä, oliko tämä joku Elden Ring vai mikä tämä oli. Se ei tosta heti käynyt selville, mutta tosi tyylikästä, että oli ihan tämmöisiä omia pikkupaikkoja, missä pystyy sitten niinku pelaamaankin jotain ja ai että olipa mahtavaa. Ja sitten siellä oli Karate Kid, tämmöinen standi, siellä pääsi kokeilemaan vähän karate-iskuja, potkuja, testaamaan kuka oli aina minkäkin päivän tai koko viikonlopun kovin. Ja siitä sitten sai aina jotain pikkupalkintoja, niin aika hauskaa, että oli tällaistakin. Welcome to the stage. It's time for Q&A. They're great. Anywhere you want. Yes. How is everybody today? Yeah, they're kids, so that was like very enthusiastic. Yes, I was told that backstage that Frims don't speak very much. Is this true? Yes. Okay. There was your answer. Yeah. So they are really enthusiastic about this. You can see it. Thank you for having me, sir. Okay, so we are ready for your questions. And over here you can take a line here on the center. And please. Lauantaita, komikon yleisö. Mikä teillä on fiilis? No niin, ainakin joku on hereillä täällä, se on hyvä. Hei, seuraavaksi meille tulee monelle podcastin seuraajalle ja YouTubeakin seuraajalle tuttu porukka. Katsotaan mitä saadaan heistä tänään irti, kun haastattelija on vähän eri kuin yleensä heidän podcastissa. Tervetuloa lavalle Sarismiehet! No niin, tää mun takana, niin ne uskaltaa tulla sieltä. Mic check, mic check. Mic check. Check, check. No niin, tehän pääsette ihan sun sovussa istumaan. Hyvä. Hei! Mutta hetkinen, me ollaan kyllä väärinpäin. Mä en ole tottunut katsoa sua vasemmalla ollenkaan. Ei se mitään, katsotaan yleensä ja haastatelua. No niin. Joo, mä luulen, että jos tähän suuntaan ja tohon suuntaan, mutta te selkeästi olette rutiinien vankia jo nyt, jos tuli tämmönen, että mä oon väärällä puolella sua. Hei, monelle varmaan tosiaan tuttu, eli Sarismiehet podcastin Heroes täällä. Ja he tosiaan keskustelee podcastissa sarjakuvista ja sarjakuviin liittyvistä ilmiöistä, leffoista, TV-sarjoista, figuureista, kaiken maailman asioista. Ja tänään onkin nyt tarkoitus ehkä puhua vähemmän niistä ja enemmän teistä. Oi! Ootte kyllä varmasti podcastissa jo jonkun verran kertoneet itsestänne, mutta siis otetaan tähän esittelykierros niille, jotka ei tunne, niin ketäs meillä täällä tänään on? Eli... Noniin. Sitten oli ihan niinku tommoset mukavat pikkupaneelit ja sitten tämmöistä yleisjuttua, mitä kaikkea löytyi. Siellä oli todella monta myyntikojua. Siis siellä yllättävää Elisaakin löytyi. Siellä oli Teliaa ja ne kauppasi ja huuteli keskenään koko ajan. Paljon oli pehmoleluja ja siellä oli paljon cosplayaajia, eli tyylikkäitä erinäköisiä pukuja löytyi vaikka millä mitalla. Ja täällä oli tämä yksi lava, missä sitten oli erinäköisiä paneeleita. Ja tässä me lähdettiin vaan, ja siellä oli Jenna, Marvel Podcast, Suomen toinen hosteista, tai toinen host-kavereistani. Ja sitten siellä löytyi puolen kumpelit, oli myymässä kaiken näköisiä ja asioita,
figureita, mukeja, jne. Ja niitä oli paljon muutakin. Oli sarjakuvaa myynnissä ja erinäköisiä kypäriä, miakkoja, your name it, kaiken näköistä tyylikästä oli. Ja me vaellettiin viikonlopun aikana tää niinku lukuisia, kymmeniä kertoja varmaan läpi tää koko mesta ja oli kyllä niin hienoa kaiken näköistä. Ja rahaa olisi pitänyt olla enemmän, mutta ei sitä vaan ollut, joten ostettiin jonkun verran asioita. Mä keskityin tässä kaikkeen Marveliin. Meidän Marvel Podcast Suomen YouTubesta löytyy sitten video, mitä kaikkea meikäläinen osteli täältä Comic-Conista. Mutta kuten sanottu, miakkojakin esimerkiksi löytyy tuolla myyntipiste, missä on miakkoja myynnissä. Täällä oli tämmöisiä yllätyskasseja, mitä porukka tykkäsi ostaa aina aiheeseen liittyen, kaiken näköistä yllätystä. Ja sitten oli kokonaan tämmöinen Finkino-standi, näkyy tuossa hiukan, missä sitten heillä oli jotain trailereita, pääsi heidän penkkeihin istumaan. Ja sieltä sai aina ilmaisia popcorneja, kun ohi vaan käveli. Ja jotkut käveli pikkusen monta kertaa sieltä nappaamassa. Itsekin jonkun verran kävin, mutta aika hauskaa. Ja niin se oli aika isokin vielä toi heidän pisteensä siellä. Ja sitten tosiaan kun käpältiin tänne perälle, niin siellä oli sitten erikseen niin sanottu sarjakuva-alue. Siellä myyntiin useammassa pisteessä sitten sarjakuvia, kaiken näköistä kotimaista, ulkolaista, Marvelia, DCtä, Sarjismien podcastin kavereiden sarjakuvia oli myös. He oli itse paikalla niitä usein siellä myymässä ja signeeraamassa ja niin poispäin. Ja sitten siellä perällä oli noita muitakin signeeraajia, eli oli noita Marvelien DCn piirtäjiä esimerkiksi, ja Charlie Walkinderista tuttu oli. Ne oli siellä nimmareita jakamassa ja niin poispäin. Rosebudin pöytä oli tuossa, paljon sarjakuvaa, kirjaa, jne. Ja sitten tuolla perällä myös sai noilta muilta tähtivierailta käydä nimmareita, hakea yhteiskuvaa, jne. Kyllähän siellä oli vaikka ja mitä. Ja porukkaa riitti, riippuen vähän päivästä, että perjantai oli semmoinen kiva määrä porukkaa, lauantaina aivan hiton paljon, siis ihan sikana porukkaa, ja sitten sunnuntai semmoinen mukavan rauhallinen, että niinku mahtui sentään hiukan kulkemaankin, niin se oli todella jees. Päin hyvää. Siinä oli Varjamon Mikko äsken morjesteli ja täällä sitten Hannu Kesolaa. Moikattiin muutamat kerrat ja käytiin tietty katsoa Sarjismiehet paneeliakin. Ja totta kai paikan päällä myös Sarjismiehet Vitikainen, joka oli omia tuotoksia signeeraamassa ja hänenkin kanssaan vähän juteltiin. Ja täälläkin on tämmönen mahtava podcastaja Kesola. Mahtavaa. Myynnistäkin löytyy omia tuotoksia ja mä en muistanut, että sä oot ton Karnakenkin tehnyt. Joo. Oho. Mä luulin, että oli ihan eri tekijä täällä näin. Joo, lähellä on. Varastit heti itsellesi. Hyvä on, mahtavaa. Dan Scottin. 1.20. Hän on kova. Täällä me näemme Villin Nikke leffahullun luontaisessa ympäristössään tutkimassa sarjakuvia. Erityisesti Marvelin omnibussit ovat hänen pääsääntöisen ruokavalionsa. Dan Slotin She-Hulkia. Vähän kun kiinnostaisi. Vanha Excaliburia. Möhkäle ehkä X-Men 2099. Tää on tämmönen. Tää on jo tiiliskivi. Se on. Mut sitten näyttäisi olevan tätä Wolverine kolmonen. Tätä uudempaa. Sitten muita volyymeja. 2 ja 1 vai? Draconeitsia.
Kiinnostaa. No niin, täällä me taas vaelleltiin ympäriinsä ja oltiin katsomassa mitä oli. Tuolla oli paljon Funko-poppeja, niitä oli myynnissä todella monessa paikkaa ja niitä tuli jonkun verran itsekin ostettua. Ja siis niin paljon kaikkea olisi voinut ostaa, siis oli paljon kaikennäköistä, mitä ei olisi osannut arvata edes, että olisi myynnissä. Esimerkiksi siellä sai siis tatuointeja useammassa pisteessä, jos halusi käydä paikan päällä tatuoimassa itsensä, niin se onnistui. Tai jos halusi ostaa pehmoleluja tai ties mitä. Games and animation. Let's make some noise and give a legendary welcome to the incredible Graham McTavish. That was amazing. I wish I had that playing in my house for whenever my kids come home. Yeah. Welcome to Finland! Yes, thank you. Thank you. It's very nice to be here. I've always wanted to come to Finland. So you have never been here? Never been. Yeah, I went to Norway. I did a film there in 1989 called Eric the Viking. And that's the only time I've been to Norway. That was in Tromsø. We did some of the filming there. It's a beautiful city. Yeah, it was beautiful. The beer was very expensive. Same here. So expensive. Anyway, so I've been there, been to Denmark, been to Sweden, but no, this is the first time. Finland. Have you had a chance to explore the city? Nothing. No, seen nothing. No, I've seen the inside of this convention center and my hotel. So far, Finland is great. Nothing to disappoint, and a wonderful crowd of people. Yeah, this is lovely. Yeah, I think the coolest people in Finland are currently in this convention I center. would say so, yes. Yes. There's an absence of cool everywhere else in Finland at this moment. There's nothing. But because you apparently are a Finnish expert, I will give you some questions about Finland and let's say how you do. Okay, yeah, fine, yeah. I'll do it. Hi, I'm Corin Grönbeck. And we're going to do a workshop about storytelling today. I should know that, like you should know, that I'm an awful educator. I curse a lot. There are bad jokes. So if you can't take it, I assume you're Finnish and take it like it's going to be fine. When I do this in America, I get letters from people being like, I was there. It was fun. Anyway. Okay, so if you want to say something, just say something. You can just talk to me or raise your hands or do whatever you want. If I say things that feel sort of completely off and you already know all of this and it's all basic and horrendous, just tell me and I'll move along a bit. Because I'm going to go sort of back to sort of a basic storytelling thing and hopefully you learn something. And if not, just if you want to talk about the rights or IP or how much I made or whatever you want, just ask me. You want to sit down? Sure. Perfect. Welcome back to Finland. Thank you. Yeah. You have been here for a few times, right? Yes, I used to come here at least once, maybe twice a year back when I was working. The publisher would invite me.
And I would just visit bookstores for a few hours at a time and sign books that the bookstore was selling, or the publisher would have me promote their books. And that was a lot of fun. I'd meet lots of Duck fans, which was what my main intention, my main enjoyment. But I was just selling books for the publisher, which I didn't get a penny out of, or I would sell books for the bookstore, and they were happy. They thought I was making like 10% on each book they sold. I didn't get a penny, but I loved meeting all the fans. But then I quit work 18 years ago, so I stopped getting invited by the publisher, and I wished I could come back to Finland. Of course, you know that's where the most earnest Duck fans in the world are. There's Duck fans all over Europe. None of them is voted as the ones in Finland. I mean, that's the reason I did the Kalevala story. A friend of mine here in Helsinki that I know already for some years said that, you know, if you combine the two most popular aspects of Finnish culture, Kalevala and Aku Ankka, you're elected president. And because every year they would get write-in votes for Donald Duck, and I think that year they didn't announce the write-in votes because maybe an actual person got lots of write-in votes, so they had to keep that under wraps. But anyway, I stopped getting invited back, but now they have the nice fellow who puts on this show, does other shows around Scandinavia. They're American style, and American style is not normally any good. It's sort of an insult, but they're in like fan expos. They call it Comic Con, like the San Diego Comic Con. It's not a comic convention. It's about movies and television. And comics are one tiny little bit. I don't know why they still like to call it comics. That's one thing I've learned in traveling Europe for 30 years now. People think comic books are a success in America. They've been a failure for 50 years. But now they make, and they held on long enough through direct sales marketing. When I was going to comic conventions in the late 60s and early 70s, DC and Marvel would always have booths there, and they were telling all the fans that in 5 years we're going to be out of business because nobody's buying comics anymore. And it's such a huge continent, a huge country, and it's spread out, not concentrated cities, maybe more like Europe, and they couldn't stock newsstands with enough comics. You know, 10 copies of every comic on every newsstand, but by then they'd only sell maybe 1 or 2, and then they get a full refund on the rest. So I should go into this too deeply, but that's when they invented the direct market. That's when they invented, friends of mine, not DC or Marvel, but friends of mine talked DC and Marvel into creating this direct market to comic shops, where they would sell a different number to each comic shop. A big shop might get a couple of hundred, a small shop 5 or 10, and they couldn't return them like regular news distribution. And that's like printing money. And that's what enabled American comics to become a niche market, a destination product. So instead of stocking every newsstand in the country, they just stocked a couple of comic stores in each city, and the fans would travel to the store. So the product was not taken to the buyers went to the place where the product was sold. And that's how the American comic books lasted through such poor sales for an extra 20 or 30 years until this era we have now, where they're making billions, literally billions of dollars off movies and TV shows and toys and games, and very little off the comics. When I was a kid, there were these Donald Duck and Uncle Scrooge comics, which were still the biggest selling comics in American history. Would sell 3 million copies a month. And now DC and Spider-Man and Batman sell 20,000 copies a month. But they lasted until they're humongously successful. Eli paneeleja oli myös todella paljon siellä ja
niissä oli mukava käydä, mutta näitä ostomestojakin oli paljon. Olisi pitänyt ehkä kuvata vielä enemmän niitä, mutta tästä että jotain. Jaha, siellä oli MPS Funny paikalla, totta kai. Ja tosiaan tää on sitten sunnuntailta pätkää, niin oli melko rauhallisesti. Jaha, taas jotain siellä edessä. No niin, Jims PC, Jimsillä oli siellä tosi iso. Yes. Welcome. Hello, Uva Paima. Hello. Say that? Steve, can you say that? Say what? Uva Paima. Uva Paima. Close? Close enough? Yeah. Unfortunately, the English accent's Do you very know what foreign. you just said? No. Okay, good. The English accent is not set. Hi, so welcome. We're going to have about half an hour of watching Steve draw. Steve, are you going to draw Harley Quinn? That's the idea. Okay. See how we do. Okay, great. So I'm Marie Javins. I'm the editor-in-chief at DC Comics. I famously once hired Steve Pugh to draw Harley Quinn. Maybe that's why we're here together. Look, I'm on the TV. You're on TV. Are you gonna do little shadow, like chickens? Yeah. Okay, so you can just draw it. I should That probably would be not. better. Yeah. I think that would be better. Yeah. Okay. Is everyone really tired from this long weekend? But still going, right? You're still here. We're still going. Okay. So I guess my job, unlike a sportscaster, right? Like somebody on, I don't know, football or something, being like, and now he's coming into the 20-yard line with his Harley Quinn clown thing. Keep going, just keep going. Can you still see it? No, not really. How's it look? You can see the paper? No, I've got it at landscape. Yeah, you can see the paper. What is it? Oh, you've got No, it it's over there. perfect. It's perfect. See it that way? Yeah. Really? Okay. Okay. Cool. He's putting the pencils over the paper. I'm just kidding. I'm not going to do that the whole time. So let's learn a little bit about Mr. Steve Pugh here as he draws, and I'll try not to. The subtle art of distracting him without stopping him from drawing, I guess. So, Steve, I know you've drawn a lot of different characters over the years, being a professional comic book artist, and I'm sort of wondering, gosh, what are some of the ones that you are best known for? Well, I've been going a long time, so it kind of depends what era of comics you grow up with. I mean, the Flintstones was immensely impactful. At the time, I think we got a lot of people interested in that book. So the Flintstones, which was a modern Stone Age family, but a modern contemporary reinvention of the classic cartoon with the writer Mark Russell. And in this Flintstones comic, it was sort of a commentary on modern society through the eyes of this caveman story. And if you really think about it, it's a story about animal slavery. So everyone's like, wait, what? So if you ever saw the Flintstones, think about, they had a record player, it was a bird putting his beak down and playing the records, or if they went bowling, they would have an armadillo that would roll into a ball and they would throw it at the bowling pin. So everything, but there was a brontosaurus, wasn't there, that they used in the stone quarry to carry, like as a piece of heavy equipment, like the brontosaurus is carving out the stone. So it's really a story, a parable about animal slavery. Dino himself in the Flintstones wasn't he like a returned dishwasher or something? He was, yeah. There was an equivalent of a shopping mall, and all the utensils, which were actually animals, all the returns were fed to the other utensils. But Dino was going to be used as utensil food.
but he was rescued at the last minute. No. Yeah, he was rescued at the last minute to become a house pet. So, who would win in a fair fight, Harley Quinn or Dino? They would team up and fight Batman. Siis oikeasti, kattokaa kuin tyylikäs taideteos. Siinä hän väsäsi sitten tämmöisen Harley Quinnin, koska hän oli tunnetuin tällä hetkellä Harley Quinnin kuvittajana nimenomaan, niin siihen hän piirsi sitten sen puolisen tuntia, vai olikohan se 45 minuuttia. No kuitenkin, siinä hän piirteli Harley Quinnin ja hyvin yksityiskohtaisesti ja siellä sitten tämä hyönäkaveri tai mikä olikaan siinä, niin oli kyllä todella tyylikästä. Mutta niin, tämmönen pieni katsaus tästä Comic-Conista ja pikkupaneelipätkiä ja muuta. Ja oli kyllä todella mahtava koko viikonloppu kaiken kaikkiaan. Ja ehdottomasti pitää ensi kerralla mennä uudestaan. Vielä pari pikkupätkää ja sitten on aika lailla tää video taputeltu. Be here. Thank you for the love and the kindness and boom. And by the way, sharing your stories and so much love with me. It's really special. So you guys really are such a special group of people. And I just dig you, man. Thank you for all of it. Hopefully we get to come back. Hopefully it wasn't such a disaster. They're like, I'm never letting that guy back in the country. I mean, you have 13-year-olds that want to ask political questions and shit. Istua. Täällä on tämmönen legenda kuin Petri Hiltunen. Onko se hyvä? Ai että. Ja oot tuonut keski-ikäisen ystäväsi tänne. Kyllä. Joo. Raidor tosiaan sarjakuvana täyttää 40 vuotta tänä vuonna. Itse asiassa ensi heinäkuussa niin tulee tarkalleen täyteen. Mä olin 17-vuotias koulupoika, kun pyysin ensimmäisen Raidorin 1985 heinäkuussa. Tarkka päivä. Onko silloin kakkukahvi? Ei tarkkaa päivää, ei tarkka kuukausia. Totta. Päivää ei ole. Mutta siis kakkukahvit on niin pidetty, että ei itse siihen semmoiseen raidoraateeseen kakkuun. Wow, varmaan monille tuttu, mutta niille, joilla ei ole, niin siis tää sijoittuu Japanian fantasiamaailmaan, jossa seikkaillaan hirviöiden valtattomassa porvariassa. Muun muassa päähahmona on tällainen kuin Ferro, mutta monia muitakin sivuhahmoja on, joista sitten on löytynyt vaikka mitä. Mitenkäs Ferran sai alkunsa? Mistä hän on syntynyt? Itse asiassa tässä oli sellainen juttu, että se maailma sai tämä idea tästä ammatista. Ja tavallaan sitten tästä Raidorin ammatista ja Vennonin piti alun perin olla sivuhahmo. Noniin, olihan Comic-Conit. Hei, tosi mahtavaa oli paikan päällä. Tässä oli kaiken näköisistä pikkumaistiaisia. Tietyistä jutuista on tulos pidempää juttua, eli todennäköisesti just Ross Marquandi, Graham McTavish, näistä on ainakin tulossa pidempiä juttuja kanavalle, ehkä vähän muutakin. Ja sitten Torun Kronbeckin se paneeli, niin se löytyy jossain kohtaa Marvel Podcast Suomen YouTube-kanavan puolelta. No niin, mutta hei, pistäkää kommentteihin, mitä mieltä olitte tästä videosta, olitteko te paikan päällä, mikä oli teidän mielestä parasta sieltä, ja mitä te haluaisitte ehkä jatkossa nähdä tuollaisilla koneilla, tai mitä muita koneja on, jos te käytte. Käyttekö te Pohjoismaissa, muissa, Euroopassa, tai muita vastaavia tapahtumia, missä tykkäätte käydä. Laittakaa kommentteihin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi
täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Noniin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.